Terve vaan teille kaikille, Svanevi tässä ja nyt tulee jälleen video ja itse asiassa tätä videoa mä en teille lupaillu, vaan mun kaverit pyyteli jälleen testivideota ja mä niille sitten ehdotin, että mä voisin testata tämmöstä juomaa jälleen ja nyt ei ole kyseessä limppari, vaan nyt on siis mehu kyseessä ja mä ehkä arvaan, että tätä ei ole hirveän hyvää. En oo koskaan tätä kyseistä juttua maistanut, mutta mun kaverit on maistanut Joo, mä en osaa puhua. Mutta mun kaverit on tätä maistanut ja ne sanoo, että tää maistuu ihan kamalalle. Ja joo, nimikin kuulostaa ehkä tosi kamalalta, mutta testissä tänään. Tomaatti, mehu. Eli joo, mun kaverit pyysi sitten tekemään mua taas testivideosta tai pyysi tekemään testivideota. Ja sitten mä sanoin, että joo, voin tehdä ja mietin, että mistä voisi tehdä. Niin mä sanoin, että tomaattimehusta voisin tehdä. No silleen, että joo, tee ihmeessä. Niin miksei? Eli Marli Natural, Marli Natur, tomaattimehu. Ja en yhtään edes tiedä, minkä väristä tää on. Veikkaisin, että tää on punaista. Mutta siinä oli myös toisen merkki, se oli kai, oliko se Rainbow, mutta me otettiin tätä Naturali. Ei Naturali, vaan Natur-merkistä. Tai siis Marlin merkistä, mutta joku Natur juttu silti. Ja ei muuta kuin ravistetaan vähän ja otetaan korkki pois. Otetaan eka haju ja sitten voidaan ottaa tähän lasiin vähän maistia. Tämä on pieni lasi, mitä löytyi, koska mä en mitään kauhean isoa halunnut tähän ottaa. Juu, haju on... Mitä mä sanoisin? Haju on ihan kamala. Mutta joo, jos niinku 0-5 on huonoin, niin 1,5-5 on haju. Ja pistetään ihan... Oi. Juu, näin siinä käy, kun ei osaa kaataa mehua. Ottakaa ihan hetki, mä käyn hakemaan paperia ja haen samalla kuin kipon, mihin mä voin sylkeä, mutta jatketaan ihan just. No niin, sitten jatkui Hain ihan tuhdisti tätä paperia, niin saadaan varmasti tää pois tästä pöydästä. Joo, mä oon näköjään amatööri kaataan tätä mehua. Toisella puolella saadaan vielä kuivattua toi tosta. Noin. Nyt ei oo enää. Nyt on puhdas pöytä. Ja hain tossa samalla sylkkukupin kahvikuppi. Tää on itse asiassa tosi pieni. Itse asiassa tähän olisi voinut laittaa sitä mehua, mutta ei se nyt haittaa. Tähän mä sitten syljen, jos on ihan kamalaa. Ja tässä sitten on se, mihin mä kaadan. Ja tuosta pöydästä lähtee tosi voimakkaasti tää haju, mutta nyt mä sitten on silleen, että mä en kaata sitä tohon Eiköhän toi riitä aluksi. Tää näyttää vähän tabaskolta ehkä, jos, tai ainakin kun mä katson tuossa kamerasta katsottuna, niin tää näyttää vähän tabaskolta, mutta ihan... Tai itse asiassa tää on ihan saman väristä kuin tabasko periaatteessa. Joo. Pistetään korkki kiinni ja testataan, miltä tää nyt sitten maistuu. En oo ikinä maistanut. On haistanut kaverilta joskus, mutta joo. Ai. Mä en pysty tähän, vai pystynkö? Kyllä mä pystyn. Mä oon mies. Joo, no niin, eiköhän kaikki ole valmista. Pistetään mehu tonne tarpeeksi sivuun. Noin, sylkykuppi tähän eteen. Näin voi sylkeä. Okei, no nyt ei jaaritella tän enempää, vaan mennään suoraan asiaan. Tätä nyt tuntuu siltä, että mä tekisin haastevideon, mutta no joo. Otetaan nyt pikkunen hörppy ja... Joo. Kai se on nyt tehtävä. Ja tehdään niin, että mä lasken 10, 10, 9, 8, 7, niin edelleen. Lasken ykkösen ja ykkösellä lähtee ensimmäinen pikkunen hörppy. Ja otetaan mehuja tähän, niin sitten lähdetään laskien NYT nyt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja nyt se on vaan tehtävä. Ootakaa hetki, mun on pakko hakea vettä.
Hitto, mikä makusta! Siis kuka pystyy juomaan tämmöstä mehua? Sitä maistuu ihan... Siis tuli melkein oksennus, kun mä join tätä. Hyi hitto. Kaadetaan tää loppu tänne vaan tästä. Toi haisee ihan... Hyi hitto. Enempää en kyllä, mä en pysty. Tuo on ihan kamala. Joo. Elikkä tänään on siis testissä tomaattimehu ja 0-5 tulee tän arvosanaksi. Ihan järjettömän paha. Siis en oo ikinä juonut näin pahaa mehua. Siis mä en käsitä, kuka pystyy juomaan tämmöstä. No. Jokaisella on oma mielipide. Laittakaa kommentteihin, että tykkäättekö tästä mehusta ja ootteko ennen maistanut. Jos teidän perheessä esimerkiksi juodaan tätä, niin on kiva tietää, että tykkäättekö te tästä, mutta mä en todellakaan tykkää. Tosi pahaa. Mutta joo, laittakaa tälle testivideolle Lehmästä peukut pystyy -kanava ehdottomasti tilaukseen. Ja ai niin, tänäänhän piti tulla se mummun kanssa oleva video. Ja no siinä oli pieniä teknisiä ongelmia, kun mä kuvasin sillä mun aktionkameralla, niin mut näkyi kokonaan, mutta mummun pää meni niin kuin tän ruudun yläpuolella, joten mä nyt haluan tähän huomenna sen kanssa sitten uuden, joten huomenna tulee sitten mummun kanssa video. Mutta painettahan nyt nää vaan ehdottomasti pystyy kanavan, laitatte sen kanavan tilaukseen ja joo, kiitos kun katsoit jälleen videon, Solievi tässä. Nyt alkaa jopa röyhtäilyttämään, mutta joo. Se olisi sitten vaan ensi video, joka tulee huomenna mummun kanssa, mutta siihen asti vaan morjens!